Tapio Sammalkangas pelasi pitkään Ässissä ja nyt sitten Tapparaan, niin miten näin? Joo, 10 vuotta tosiaan Porissa ja ei mitään. Tässä on ollut muutamana vuotena on ollut pieniä juttuja tänne päin aikaisemminkin ja nyt sitten päästiin tai pääsin, että sanotaanko näin, niin hienoa ja laadukkaaseen huippuseuraan. Olen tosi onnellinen ja motivoitunut, että kaikkeeni tuun antamaan seuran eteen. Niin, millaisia ajatuksia se herättää sinussa tästä eteenpäin, niin kirves sykkii rinnassa? Hienoja ajatuksia, että kyllä mä sen, siinä oli 10 vuotta oli pata sydän, mutta aikansa kutakin ja nyt todellakin niin yritetään saada sitä se Tappara-sydäntä niin kuin sinne roihuamaan, että ei mitään, kaikki annetaan. Niin, sut tunnetaan aika jässikkänä tuolla jäällä, niin mitä sä lupaat tuoda Tapparaan? No, mä tuon sellaista vahvaa puolustuspelaamista ja alivoimalla pyrin olemaan siinä hyvä ja siinä ne lähinnä on, että vahvaa fyysistä puolustuspelaamista. Kiitos Tapsa ja tervetuloa Tapparaan. Kiitoksia. Lisää uusia puolustajia Tapparaan. Otso Rantakari, millä mieli joukkoon sinioranssiin? Tosi hyvällä mieli, että isot odotukset ensi kautta varten ja hyvillä mielillä tuun tänne. Oot nuori jätkä eikä ole vielä niin hirveän pitkää liigakokemusta, mutta kuitenkin oot pelannut hyvällä tasolla ja pisteitä on syntynyt, niin millaisia tavoitteita sulla on ensi kaudella? Kyllä mulla on tavoite olla ihan niin kuin johtava puolustaja ja auttaa joukkuetta niin kuin omien vahvuuksien kautta. Eli niin kiekollinen pelaaminen ja sellainen ylivoimapelaaminen ja tollainen, yleensäkin kiekon kanssa kaikki mitä tehdään siellä, niin sitä kautta pyrii auttaa joukkuetta ja olla tärkeä palanen ensi kauden Tapparaan. Millaisena puolustajana sä itse näet, miten tykkää pelata? No niin kuin äsken just sanoin, niin kiekon kanssa tykkää pelata ja avata peliä ja nousta hyökkäyksiin mukaan ja totta kai siinä sitten samalla olla luotettava myös omassa päässä, että ei omissakaan kolise ihan koko aikaa, niin siinä tolleen lyhykäisyydessä. Tosiaan nuori pelaaja ja varmasti ne unelmat on vielä paljon korkeammalla, mutta millaisena paikkana niin kun kehityksen kannalta näet Tapparan tässä vaiheessa uraa? No siis tosi tärkeä tähän kohtaan, että nyt on niin kuin pari vuotta oltu tuossa katsottu liigahommaa ja taas steppi eteenpäin mulle ja tosi innoissaan tuu tänne ja on tuossa vähän aikaa jo reenannut Tapparan mukana ja on niin kuin asiat tehdään tosi hyvin ja siitä on tullut aika vakuuttunut kuva niin kuin koko organisaation toiminnasta, että asiat tehdään hyvin ja mä uskon, että se tulee olemaan mulle tosi hyvä juttu. Kiitos Otso ja tervetuloa mukaan. Kiitoksia.